Mitä sä täällä teet? Mä tulin suorittaa kotietsinnän. Näytä lupa. En mä tarvi lupaa, mä näin sut tänään diilaamassa. Mä oon ollut himassa koko päivä. Niin varma. Mä en ois käynyt ulkona tänään. Mä yritän pysyä kuivilla. Haluatko, että mä pidetään sit virkavallan vastustamisesta? Sitähän minäkin. Turha toivo, et sä löydä mitään. Suu kiinni. No hei, keitäks mä kahvit sulle? Hei, mä oon pahoilla. Donitseen mä en pysty kyllä tarjoamaan. Mähän sanoin sulle, pidä se suu kiinni. Oho. Mitäs täältä löytyy? Paljonhan tästä määrästä napsahtaa sulle linnaa? Mä kerron, että sä lavastit mut. Kerro vaan. Katsotaan kumpaa tuomari uskoo. Narkkaria vai poliisia.